Täällä Valon Ville, Selinin Jaska, Kristiina Haakola ja Jassa ovat äänestäneet Ben Harperin, eli folkjuurisen Los Angeles-pojan. Kisan johto on 33 pisteellä ja nyt on enää sitten yksi mahdollisuus petrata siitä. Katsotaan uppoako. Ville saa taas aloittaa sieltä. Ai, ihanata. 4 pointsia. Joo, tää on mun mielestä ihmeellistä, että miten pitää olla helvetin hyvä manageri, että saa puuttua noin paljon fyrkkaa noin huono biisin videon tekoon. Tuo on käsittämättömän huono biisi. Ei tosta jää mitään mieleen. Tuohan niinku ikään kuin raiskaa koko sen niinku kauniin mustan soulin ja funkin perinteen. Joten mä oon shokeerannut. Mä oon jotenkin nyt, mä oon shokissa. Mä en kykene keskustelemaan enää tästä aiheesta. Oikeesti, tää on ihan kauheeta. Jaskalla vitonen. Ville on shokissa ja mä oon tosi pettynyt. Mä oon tosi pettynyt, kun mä odotin, että mä olisin saanut täältä jonkun oikein tosi kunnon soulia tai oikein tosi kunnon funkia. Tai edes diskoa, tai semmoista sokerista soul-diskoa. Sitten mä saan tämmösen niinku käsittämättömän kalakukon, mihin on tungettu kaikki sisään, niinku, mitä vaan voi löytää. Ja sitten okei, Mimmi äänessä on vähän jotain, mutta sitten se ei pysty sitäkään varioimaan. Ja sitten tommonen maailman vanha-aikaisin video, kun hei, 100 vuotta sitten opittiin jo kääntää filkkaa niinku eestaas, ja aina ihmiset nauraa, kun ihmiset menee takaperin. Ja sitten hassuja tyyppejä. Ja onko teidästä vielä sanankin vuoden jälkeen, jos ovat olemassa? Ei mitään uutta auringon alla. Ja sitten siellä on hassuja ihmisiä, kivat vaatteet päällä ja vaatteet vaihtuu silleen sekunnissa. Ja sitten siellä yksi lihava ihminen vähän silleen niin kuin meni hiphoppia. Kyllä oli kiva. Nyt pitäisi saaks vaihtaa vielä pienemmäksi. Oikeasti mua vähän harmitti, koska sitten se lupaili ja siellä välissä tuli jo semmoinen hitaampi melodiaosuus, missä nyt alkaa sitä semmoista niin kuin tiedätkö, tämmöistä soulia, disco, kamaa, mutta ei mitään. Ei tullut ikinä mitään, mitä tilattiin. Kyllä te ootte nyt siinä sitten. Ranttuja pojat. Kristiina Laiksi. No, mun skaalassa tää on 9, oikein mielellään taas tiskaan. Ei mene ihan hyvin. Mutta on kyllä, mut kun ei, mä oon ottanut näin tiukan linjan, että vaan 8-9 tai 10-10 näköjään tullut koskaan. Ja se äsken oli se 8, niin ei tää nyt sit 8 ole. On tää vähän parempi kuin se hevi. Et siksi tää on nyt tää 9, mut että... Ja sitten se edellinen 9, se reggae oli kyllä parempi kuin tämä, mutta nyt mulla meni näin nämä pisteet tälleen, kun mulla on tämä peruspositiivinen fiilis. Reggae okei, koska mulla on peruspositiivinen lähtökohta toisen ihmisen työhön ja musiikkiin yleensä. 8. Tämän naisen ääni on hieno. Sitä ei ole epäilystä. Tässä kappaleessa oli idea, mutta se valitettavasti tullut. Sitä kulutettiin sillä, että siihen olisi pitänyt, niin kuin, jos mennään Motownin tielle, mitä tässä oli lainattu, Jackson 5in ABC, tämä oli niin kuin ikään kuin sillä lailla pätkitty tuohon, vaikka sitä ei kuulunutkaan sitä melodiaa siellä, mutta siinä on samanlainen idea, niin kuin, rytmi-idea. Mutta ei se väliosakaan ei paljon auttanut tässä asiassa nyt, mutta... Ylipäätänsäkin noinkin pienistä elementeistä voidaan saada 8-arvoinen kappale, kun vaan osataan jyngätä. Siis hyvä fiilis, niin mulle tuli ainakin hyvä fiilis. Mutta ehkä mä oon niin negatiivinen, että kaikki muut haukkuu tätä näin, niin mä saan hyvät fiilikset. En mä haukkunut. Ai niin, nyt on pääsiäinen. Joo. Macy Gray sai kappaleella When I See You 26 pistettä. Ja näin on. Hei, teidän hyväksenne nyt sitten ratkennut tämä kilpailu sillä tavalla, että Ben Harper nyt sitten rekee okei, oli 33 pistettä, Blake 29, Macy 26, Kathleen 25 ja Riku Lätti 24 pistettä. Ja nyt sitten, jotta kaikille tulisi hyvä mieli pääsiäisen kunniaksi, katsellaan taas tämmöinen mahtava bonusraita ja on sitä Ville ennenkin osaltu kukkoilla sitten. Katoppas. Mikä oli? All right, rock! I don't know where I'm going, but I sure know where I've been. Hanging on the promises and the songs of yesterday, and I've made up my mind. I ain't wasting no more.
avaruusasiat ovat pään asioita, koska pää on lähempänä kuin sydän avaruutta. Tai ehkä. Tää nukkuu täällä. No joka tapauksessa. Tuossa oli periaatteessa hyvinkin paljon asioita, jotka olivat hyviä. Eli tuommoinen noin niin kuin psykedeellinen juttu aina vetoaa. Mutta sitten tuo laulu oli kummallinen. Se oli hieman epäonnistuneesti miksattu. Tai sitten se oli vaan joki siinä pyki, että vähän enemmän soundia vielä kehiin. Niin ehkä se siitä olisi lentänyt. Nämä on tämmöistä näin niinku, onko tämä nyt sitten Stoner, Space Jynge vai mitä tämä on? En mitä se oli? Hei, Love Metallin liiton mies. Niin, Love Metallin liitto vastaa nyt 10 pisteen. Mulla on vähän vaikea puhua tästä bändistä, koska yksi mun rakas ystävä oli tässä videossa ottamassa bassoa. Se oli hengannut meidän kanssa yksi kipa. Mitä mä en ole nähnyt pariin vuoteen. Mulla on ikävä sitä. Ja mulla on niin ikävä, että mä oon hyvä. Niin se olisi ihana nähdä sitä. Se oli semmoinen, se hengas meidän kanssa teki kaikki valojuttuja ja roudaili. Me pidettiin paljon bileitä silloin orkesterin alkuaikoina ja niin päin pois. Mä kosketuin. Nyt mä liikutuin kyyneliin. Mun pyyhinen just pois. Ei, mun mielestä oli helvetin hyvä. Mun mielestä suomalainen nimenomaan raskaampi rokki. Nykyään soundaa paljon paremmin. Mä tiedän vielä mun käsittääkseni tuo laulajakunni, niin se on itse tuottanut tämän kaman. Toihan menee Monster Magnetien muiden kanssa ihan niin kuin samalle viivalle. Siinä laulusta mä olin kanssa mun mielestä, se oli vähän epäaino kuulosta, kun lauletaan liian alhaalta. Et se ei ihan sopinut tuon rekisteriin. Se oli paljon parempi, kun laulaa silleen Life of Agony kautta Danzig-mäisesti siellä lopussa vähän korkeammalta. Se on mun mielestä paljon äijempi. Se, se avaruusmeininki on aina erittäin jees. Glenna äänen avaus. Kyllä, onhan näillä jotain itse ironiaa mukana. Please sano, että niillä on. Muuten ei voi näyttää tommoselta. No, mä sanon, että on basistilla on. Ja silloin sitä niin paljon, että siitä riittää tuolla loppumännille, jos ne ottaa liian vakavasti. Jaskala 5. Siis tässä on Karita Tuomola hampaanjäljet. Onko se ollut viikko sitten täällä? Joku aika sitten. Kynä. Joo. Mahtavaa. Noniin. Ja huomaat, että mä yritän kierrelleen Karlaa sitä, niin, että täytyy sanoa jotain tästä. Koska mun mielestä kun tämän tyyppisen musiikin, ne on tehokeudet, että kaikki käytetty niin kuin 1000 vuotta sitten loppuun, niin kuin sitten Black Sabbathin sillä tavalla, että kaikki nuo samat jutut alkaa jotenkin jännästä, sitten se muuttuu täysin ja sitten miksataan täysillä ja pois ja näin. Ja tämä niin lauluhan oli vaan niin kuin koomista. Siis se oli valitettavasti vaan tosi koomista. Silleen, että harmi vaan, että se ei siitä sitten muuttunut miksikään. Mutta tämä numero, se tulee tietenkin siitä aloituksesta, joka viittasi tuonne itäänpäin, niin mä oikeasti kuuntelen siis arabipoppia. Silleen, että oikeasti se on semmoista, siitä mä pääsen kivan transsiin. Niin, niin siitä tuli tää näin, että kiva, että joku oli vähän kajonnut siihenkin maailmaan. Näin se on. Blake-yhtye Man is a Planet. Siis kertokaa mulle, miten voi sanoa tehdä tuollaisen biisin nimen. No, Man is a Planet saa joka tapauksessa 29 pistettä. Ja sä et saanut sanoa mitään. En niin, koska mä äsken sanoin, että mä aion nyt kanssa sanoa tämä kaikki sanomattomat asiat. Niin, sä oot sanomattomat. Niin, anteeksi, sulla on 8 pistettä. Parempi nyt vaan, ettei sit sano. Mun mielestä sanottiin kaikki. Anteeksi. Ei mitään. Mä yritän olla johdonmukainen mun skaalassa. Niin. Tää on kyllä mulle kans vähän epämusaa. Et mä en kyllä tämmöisestä tykkää. Mä en oikein tiskaisi enkä tanssiskaan, mutta mä aina kunnioitan ihmisen työtä, jos on jotain yrittänyt tehdä sen verran, ettei heti niin kuin vää vessasta alas ja yrittää niin kuin ymmärtää. Mutta täytyy myöntää, että en tykännyt siitä laulusta, mutta kitaraa hän sillä lailla soitti ja poikani myötä mä oon oppinut ihan enemmän kuuntelemaan kitaraa, jopa heviä. Kun sun pää meni tälle äsken, tuossa mä kannattelin. No niin joo, ei, mä oon oppinut kuuntelemaan kitaraa ehkä paljon enemmän tämän Scandinavian Music Groupin kanssa, mutta nehän nyt ei tällaista soita. Ei, saako sanoa, että kuitenkin se mua kiinnostaa tässä tämmöinen asia, että kun sä erittelet nämä bassokuviot tai mitä milloinkin ja sen mukaan sä laitat nuo pisteet, se on ihan okei. Okay. Mutta kun musaa, sitä vaan kuunnellaan, oli siellä sitten bassokuvia, ne bassokuviot tekee sulle sen fiiliksen tai ei tee. Jätkä, joka on alan ammattilainen, itse tekee musaa, niin nyt se yhtäkkiä perustelee numeronsa vain sen takia, että sille tuli niin hyvät tunteet siitä, kun se näki vanhan kaverinsa tuolla. Mitä muut voisin tehdä? Ei aivan oikein. Mä oon katsonut omaa Leila-elokuvaa 2 kertaa, 3 kertaa, ja mä itken yhä uudestaan siinä samoissa paikoissa. Enkä mä rupea erittelemään, että oliko lähikuva vai välikuva, vai oliko iso kuva vai... Ei muuta, musiikki. Se vaan, sen tarkoitus on vaan tulla. Niin, se täytyy yhteinen asia, kieli, erilaista viestintää, jamaikalla basso. Täällä pään heilutus. Niin, okay. Ja kultakoru. Ja mä vaan nyt sanon, mikä tuli mieleen mulle tästä bassosta. Vai mikä se oli? Aurinkokuninkaan tytär. Mustin kun käy tullut tuhkimo, tyhmä, eikö se muista?
kattokaa mitä siitä on jäänyt mieleen. Näin kultti paljon, mulla. Näin ei. Paljon siitä jäi mieleen. Kulttikama. Fantastinen. Voitko soittaa uudestaan sen? Katsotaan nyt, jos oot kiltisti. Se on vähän niin kuin purren risuja. Tää oli edelleen siis Blake ja Man is a Planet. 29 pistettä. Ja on kilpailussa toisena, että biisintekijä, laulaja Aaro siellä ihan pärjäilee sitten.